me unboxataan Essensen joulukalenteri vuosimallia 2016. Tänään mä oon täällä jännittävän asian parissa, nimittäin mä sain käsiini Essensen tän vuoden joulukalenterin. Me nimittäin tässä videossa unboxataan kaksi kauneuskalenteria, mitä mä oon unboxannut myös kahtena edellisenä vuotena, eli Essensen kalenteri. Moi! Tervetuloa uuden videon pariin! Tässä videossa mä toteutan mun jokavuotisen perinteisen Essensen joulukalenterin unboxauksen. Tämä ei ole mikään yhteistyö, mutta tästä on tullut vähän niinku tällainen perinne mun kanavalla vuosien saatossa, ja tätä on toivottu tänä vuonna myös todella paljon. Joten mä yritin olla ensimmäinen, joka tän täällä SuomiTubessa kerkee tänä vuonna tehdä. Huomasin, että jengi oli jo unboxellut muita kalentereita, mutta tältä näyttää tosiaan Essensen vuosimallia 2019 joulukalenteri. Mä ostin tän itse tähän hintaan. Mä laitan sen tähän lukemaan, koska mä en nyt sitä muista. Ja basically, käydään läpi tää yhdessä, katsotaan kannattaako se ostaa, mitä se sisältää. Ja kerron vähän omiin mielipiteitä tästä ja näistä tuotteista. Jos sä tykkäät tästä videosta ja haluat nähdä lisää joulukalentereiden unboxausta tai testailua mun kanavalla myös tänä vuonna, laita peukut pystyyn ja kommentoi hei alle, että mikä kauneuskalenteri tai herkkukalenteri tai ihan mikä tahansa, vaikka viinikalenteri, olisi sellainen, että sä haluaisit nähdä sen, niin mä pyrin sitten toteuttamaan niitä eniten toivottuja. No niin, lähdetään liikkeelle siitä, että katsotaan vielä vähän tätä kalenteria, eli nyt mä vasta katson kunnolla, että tässä on tällainen maailmanpyörä. Ja tää ei oo ehkä niin kauhean joulunen tänä vuonna, mutta tää on tosi talvinen ja mä tykkään tästä ideasta, miten tää menee. Ja sitten myös se, että nämä luukut ei ole järjestyksessä niinku joissain kauneuskalentereissa. Niin aloitetaan täältä ykkösestä. Täältä luukusta löytyy myös tällainen teksti. Ja tää on tosi kiva tää paketti. Tän voi vaikka uudelleen käyttää, kun paketoi joululahjoja. Tai miksei vaikka ensi vuonna uudestaan joulukalenteriksi. Ekasta luukusta löytyi Essensen ripsiväri, ja mä tykkään ainakin itse tosi paljon Essensen ripsiväreistä. Mä käytän näitä, ja näissä on tosi hyvä tää hinta-laatusuhde. Tää on joku perus volume-maskara, ja tässä on ainakin tällainen niin kuin jouluinen ulkoasu, eli ei ole ihan niitä perus Essensen ripsareita, mitä myydään ympäri vuoden kaupassa. Toinen luukku näyttää olevan paljon pienempi, ja when in doubt, just add glitter, eli täällä on varmaan jotain glitterijuttuja. Mä veikkaan, että nämä tekstit näissä kertoo vähän vinkkiä aina siitä luukusta. Ja ihan oikein arvasin, täältä tuli tällainen glitterikynsilakka itse asiassa ihan superkivassa värissä. Tää tulee ainakin mulla käyttöön nyt joulun aikana. Tää kolmas luukku kertoo, että shape it till you make it. Tää nyt kauheasti kyllä kerro mulle mitään, joten katsotaan mitä täältä tulee. Kynsiviila. Näitä on ollut muistaakseni jotain kynsijuttuja aikaisemmissakin kalentereissa, ja mun mielestä nämä on vähän turhia. Tai mä en itse esimerkiksi koe tarvitsevani tällaista kynsiviilaa, mutta ehkä joku muu tykkää. Sitten mennään nelosluukkuun, ja nelosluukku on jälleen iso, mutta täällä kyllä tuntuu jotain tosi pientä. Mä veikkaan, että tää on varmaan joku huultenrajauskynä tai kajaali. Kyllä. Tää on kajaali, mutta tää on ruskea. Aikaisempina vuosina muistaakseni on tullut mustaa ja valkoista, mutta en nyt muista, että olisi ruskeata tullut. Korjatkaa, jos olen väärässä. Mä en itse käytä kajaalia, mutta mä voin antaa tän vaikka jollekin kaverille, jos joku tarvii. Laittakaa mulle WhatsAppissa viestiä, jos katsotte tätä videota ja joku tarvitsee. Vitosluukusta kuoriutui kynsitarroja, ja näissä on muuten kiva, että nämä kaikki tuotteet ei ole joulusia. Tai tähän mennessä vasta toi ripsiväri on ollut oikeasti silleen niin kuin jouluteemainen, mutta nämä muut on ylipäätänsä tällaista niin kuin glitteriä ja talvea ja muuta. Eli voi käyttää sitten ihan ympäri vuoden. Tai no miksei nyt joulujuttuikin voisi käyttää, mutta you get the point. Oh, tää on ihana! Kutosluukusta kuoriutui tällainen ihan superkiva highlightti. Testataan tätä vielä käteen. Ainakin tässä tää väri näyttää tosi ihanalta. Seiskaluukussa näyttäisi olevan taas kynsijuttuja. Mä yritän avaa mahdollisimman siististi nämä paketit, että näitä voi vielä käyttää. Ihana tällainen
perus joulunpunainen kynsilakka. Näitä tarvitsee aina ja ne on tosi jees just joulun aikaan. Mä käytän itse aina varpaan kynsis punasta. Se on semmonen, mikä mulla on jotenkin vaan jäänyt. Aina vaan lakkaa punaiseksi. Toi on siihen kiva. Tää oli nyt kasiluukku. Ja mikäs tää on? Tää taitaa olla joku huulipuna. Ihana joulunpunainen huulipuna. Siis mä hämmennyin tästä pakkauksesta, koska tää on jotenkin niin kun, siis ihan supermagee. Ja tääkään ei oo silleen liian joulunen. Tai itse asiassa tää ei oo yhtään joulunen tää pakkaus. Mut sit taas se väri on ihana. Vaikka ihan jouluaattona voi laittaa. Tää ysiluukku on vähän hämäävä, koska tää on ihan super iso. Mutta täällä tuntuu jotain tosi pientä. Ja kuten arvasin, vähän pienempi juttu, ja tää on huultenrajauskynä. Ja mulla on itse asiassa tälläkin hetkellä Essensen huultenrajauskynää, mä käytän ihan päivittäin näitä, ja tää väri on tosi kiva. Tällä hetkellä se ei kylläkään matchaa ton huulipunan kanssa, mikä täältä on tullut, mutta ehkä täältä tulee vielä jotain, mikä matchaa tähän. Tää oli siis luukku 9, ja sit etsitään täältä luukku 10. Se oli tässä vieressä. Mä veikkaisin, että täällä on jotain kynsitarroja tai muuta, koska tää on ihan super super kevyt. Kevyt tämä laatikko. Aa, hei, tää on muuten kiva! Näitä tuli viime vuonnakin, eli pakettikortteja. Ja mä tykkään ite just silleen, että kun paketoi lahjoja kavereille tai perheelle tai teille, niin koristellaan ne paketit tosi kivasti. Ja nää on tosi hyödyllisiä. Mulla on itse asiassa pari näitä vielä viime vuodelta jäljellä. Joten super kiva. Mikäs luukku tää nyt mahtoi olla? 10. 11 luukussa tulee taas kynsilakka. Ja tää on tämmönen ihana tumman harmaa glitteri kynsilakka. Tää on myös varmasti semmonen väri, mikä tulee käyttöön. 12 luukusta tuli tällainen käsikoru. Tää on ehkä mun mielestä aika turha ja mulla tulee tästä Believeistä mieleen vaan jotenkin Justin Bieber. Ei sillä, että en tykkäisi hänen musiikista, mutta en mä tiedä. Ehkä itellä ei tule käytettyä. Mutta jälleen kerran, jos joku mun kaveri tän haluaa, niin lähtee sitten sinne. Sitten tulee luukku. Mikäs luukku toi nyt sit oli? One eternity later. Tästä ihan supersöpöstä 13 luukusta kuoriutui kulmakynä. Ja kulmakynä joulukalenterissa on mun mielestä aika riski, koska esimerkiksi mulle mä veikkaan, että tää saattaa olla jopa liian vaalea. Jollekin tää saattaa olla liian tumma. Tää on vähän niinku meikkivoiten kanssa, että se pitäisi olla aina sitä omaa sävyä. Mutta sit taas jos tää väri sattuu sun kohdalle, niin tää on tosi jees. Tai en tiedä, ehkä jossain toisessa kalenterissa voi olla toisen väristä, mutta kyllä mä nyt ehkä veikkaan kumminkin, että ne on laittanut ton saman sävyn kaikkiin. Tästä on tosi hankala sanoa, mikä tää voisi olla. Käsivoide! Näitä on tullut muistaakseni myös aikaisemmin. Mä en oo ihan kauheasti niinku kosmetiikkaa käyttänyt Essenseltä, et enemmänkin just meikkejä. Mutta tää on mun mielestä tosi kiva lisäys tähän joulukalenteriin. Ja tuo semmoista monipuolisuutta. Sitten on luukku numero 15. Jälleen kerran tosi hankala sanoa, mitä täällä voisi olla. Kylpypommi! Hei, ihanaa! Täältä tuli kylpypommi. Mä oon tosi iso kylpypommien ystävä. Ainoa miinuspuoli on, että mulla ei ole kylpyammetta, joten mä ootan, että mä pääsen jonnekin hotelliin tai kylään käyttämään tätä, tai sit mä annan tän tällaisenaan jollekin lahjaksi tai laitan vaikka johonkin pakkaukseen niin kun, roikkumaan vielä vähän niin kun ekstrana. Mutta tää on mun mielestä tosi kiva ja mä en muista, että missään aikaisemmassa kalentereissa olisi tullut kylpypommia. Korjatkaa jälleen, jos olen väärässä. Mutta tää on ihan superkiva. Superisot pisteet tälle. Luukusta 16 kuoriutui jälleen kynsilakka jouluisella teemalla. Mä en tiedä tästä väristä, tää ei ole ehkä niinkään mikään jouluväri, mutta tää on aika siisti. Tää on vähän tämmönen niinku hologramminen väri. Ja jälleen kerran tää pakkaus on jouluteemalla. Tää oli siis luukku numero 16.
Sitten päästään 17. Me aletaan olla jo aika loppu päässä, joten nyt odotukset nousevat. Täältä tulee näitä niin kuin oil control... Täältä tulee oil control paper. Mä en itse kauheasti oo käyttänyt näitä, mutta mä tiedän, että tosi monet tykkää näistä enemmän kuin puuterista, joten jos sä käytät tällaisia tai tarvit, niin tää on superhyvä lisäys. Luukku numero 18 on ihan super söpö. Tää on color changing lipstick, eli väriä vaihtava huulipuna. Okei, eli tää on siis ihan tumma. Ja mä veikkaisin, että tästä tulee punasta. Mä testaan mun käteen, te näette tästä kun mä laitan, eli se on aluksi tummaa. Mä en tiedä kauan tässä pitäisi kestää, että se alkaa vaihtumaan. Mutta mä avaan tästä vaikka seuraavan luukun ja katsotaan sitten. Luukusta 19 tuli taskupeili. Ja mä avaan tän täältä. Tää on myös tosi söpössä paketissa. Ja tää on muuten tosi kätevä kaikille niinku pikkulaukkuun. Tällainen tosi simppeli, pieni peili. Itse mä tykkään käyttää silleen, että mulla on niinku puuterissa se peili mukana, että mä en kanna erillistä peiliä. Mutta jos joku ei käytä puuteria tai jollain ei ole puuterissa peiliä, niin... Nyt tää on hei muuten tää väri tässä huulipunassa muuntunut. Mä en oikein osaa sanoa, että miltä tää näyttää. Ehkä vähän joltain mustelmalta tässä mun kädessä. Okei, plussaa tästä tuoksusta, mutta en ehkä itse, jos mä mietin tälleen mun huuliin. No en mä tiedä. Mitä te ootte mieltä? Kommentoikaa alle. Sitten on luukku 20. Nyt meillä on enää 4 jäljellä, joten nyt odotukset ovat korkealla. Missä on kaikki luomiväripaletit ja muut? Täältä tulee jälleen kynsilakka. Tää on kiva värinen, mutta olisin ehkä toivonut enemmän tältä kalenterilta tähän mennessä. Tää on tosi kevyt luukku, tää 21 luukusta tuli tarroja. Nää ei oo ilmeisesti ees mitään kynsitarroja, vaan ihan niin kuin tarroja, mitä voi liimata vaikka johonkin paperille. Tää olisi voinut ehkä olla jotain vaikka sitten kynsiin tai paketointiin tai johonkin liittyvää, koska nää ei oikeastaan liity mitenkään mihinkään. Yhdessä lukee Just Smile ja Believe in Magic ja tämmöstä. Mutta ehkä joku tarvitsee myös tuollaisia tarroja. 22 luukku on... Jälleen kynsilakka. Tällainen perus, tosi tumma, tummavioletti. Kiva purkki, mutta olisin toivonut kyllä enemmän. Nyt on enää 2 vikaa luukkuu. Mä veikkaan, että 24. on paletti. Tässä on pakko olla, koska tässä ei ole ollut vielä kuin yksi highlight vasta. Ja sitten tää toinen, eli 23. tuntuu tosi kevyeltä, eli täällä on varmaan vaan jotain sälää. Mutta katsotaan. 23. tuli tällaisia kultaisia vesitatuointeja, mitkä on monille varmasti festareilta tuttuja. Ja mä oon vähän pettynyt tähän, koska en mä tiedä. Mä en ehkä itse tarvitse tällaisia. Ja nää on ehkä enemmän mä miellän kumminkin ne just niinku kesään, mikä ei oo ehkä nyt sopiva ajankohta tälleen jouluna. Tai sit ehkä jos ne ois ollut vaikka jotenkin jouluteemasia, niin niitä ois voinut hyödyntää vaikka jossain meikissä tai jossain luukeista tai vaikka Halloweeninäkin. Okei, Halloween on kyllä nyt ennen joulua, mut anyways, you get the point. Ja sitten täällä on viimeinen luukku. Din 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 din. Nyt meillä kaikilla on suuret odotukset tälle. Mä näin mitä siellä on. Din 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 din. Näin pieni! Okei, en mä nyt odottanut mitään sellaista niinku Jeffree Star kokoa, mutta siis yleensä ne on edes silleen niinku pitkulaisessa suunnassa iso. Värit on ainakin mulle ihan täydellisiä, just niinku arkikäyttöön ja juhlaan, kumpaankin. Ja tää on itse asiassa myös ihan kiva tää pieni koko, koska tää mahtuu sitten hyvin vaikka käsilaukkuun tai mukaan matkalle. Ja sit kun tää on tämmöstä
matskua, niin mä en usko, että tää menee niin helposti rikkikään, eikä naarmunnu. Mutta siinä oli tosiaan tää tän vuoden kalenteri, tää lopputulos tässä näyttää tältä. Eli tähän jäi vaan tämmöstä kolme pahvista osaa. Mun mielipide tästä on, että kannattaa ostaa. Tää on kumminkin aika edullinen kalenteri ja tässä tulee tosi monipuolisesti kaikkea kauneusjuttuu. Ehkä olisin itse henkilökohtaisesti toivonut enemmän ihan niinku meikkimeikkejä. Tässä oli kumminkin enimmäkseen just noita kynsijuttuja ja sit aika paljon kaikkea tommoista pikkusälää, tarroja ja peilejä ja muuta. Mutta ehkä vähän nuoremmille. Nuoremmille suosittelisin. Mutta joo, mitkä on teidän mielipiteet tästä kalenterista? Aiotteko ostaa? Mitkä tuotteet näistä vaikutti mielenkiintoisimmilta? Onko teillä jotain näitä tuotteita? Ja hei, ihan yleisiä tällaisia niinku Essensen suosituksia saa jakaa kommenteissa, koska Essensen meikit on ylipäätänsä ihan superhyviä. Jes, tässä oli tää video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Ja hei, jos te haluatte lisää näitä tällaisia unboxausvideoita, niin kuin mä alussa puhuinkin, niin kommentoikaa alle ja laittakaa peukut pystyyn. Muistakaa ottaa myös mun somet haltuun, koska sinne on tulossa tosi paljon kaikki kivoja arvontoja ja muuta tässä joulun aikana. Ne löytyy täältä. Mulla on uusi nimimerkki Instassa, joten huomioikaa myös se. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!